ja syntymäpäiväkutsut. Tässä on Mikko Mallikas. Hän on iloinen. Hänellä oli syntymäpäivä eilen ja lauantaina pidetään juhlat. Ne ovat Mikon ihan omat. Ihan oikeat juhlat. Tässä tulee Fiffitäti. Fiffitäti on tullut järjestämään juhlia. Hänellä ei ole omia lapsia ja siksi hän on aina erityisen kiltti Mikolle. Voi, tästä tulee hauskaa. Nyt tehdäänkin oikein hienot ja hauskat lastenjuhlat. Ketäs me kutsumme? Kutsutaan Vikke ja Milla ja minä, totta kai. Fiffitäti nauraa. Mutta tehän leikitte yhdessä muutenkin. Nyt pidetään kunnon juhlat ja paljon lapsia. Saat kutsua kenet vaan. Oikeastaan haluan vain Viken ja Millan, sanoo Mikko uudestaan. Hei, nauraa täti. Ei siitä tule juhlia. Vieraita pitää olla monta kunnon kutsut. Pidetään jättijuhlat. Voit kutsua koko päiväkodin. Silloin isä tulee. Ei, stop. Noin montaa ei tule. Korkeintaan 10, hän sanoo. Ja isä ja Fiffitäti päättävät, että riittää, kun kutsutaan saman kadun varrella asuvat lapset. Yhdessä Mikon kanssa lapsia tulee 10. Täti sitoo esiliinan vyötää silleen saman tien. Voi miten hauskaa, niin paljon puuhaa, täti kihertää. Pitää siis muistaa paikkakortit, lautasliinat ja 10 karkkipussia ja ilmapalloja. Torstaina pitää lähettää kutsukortit ja hankkia lisää tuoleja. Fiffitäti kirjoittaa listan kaikesta siitä, mitä pitää hankkia ja leipoa ja järjestää ja leikkiä. Ei tarvitse, sanoo Mikko. Leikitään aamulla kumminkin. Niin, mutta kutsuilla pitää leikkiä erityisiä leikkejä ja kilpailuja, sanoo täti. Sitten hän ryhtyy kiireesti siivoamaan. Hän raahaa kotiin kaikenlaista tavaraa. Ja leipoo kakkuja. Monta kappaletta. Mikko auttaa tätiä maistamaan taikinaa. Mutta eniten hän kuitenkin odottaa ja odottaa. Ja odottaa. Ja odottaa. Vihdoin on lauantai. Kaikki on selvää. Kakut ovat valmiina, juhlapöytä on katettu ja Mikko laittaa itsensä hienoksi. Hänellä on uusi villatakki ja paita ja solmio. Syntymäpäiväkutsut, se on jännittävää. Tosin kaikki ovat aluksi hiljaa ja ujoja, koska kaikki tuntuu niin erilaiselta. Kaikilla on yllään juhlavaatteet, eivätkä tavalliset kaverit enää näytäkään tavallisilta. Nyt lapset ovat juuri saaneet ilmapallot ja hassut hatut päänsä. Mitäköhän seuraavaksi tapahtuu? He ajattelevat leikkejä ja kakkua ja ehkä he saavat karkkipussinkin. Niin, ehkä. Eipäs, kun aivan varmasti kaikki saavat karkkipussin, mutta myöhemmin. Kutsuilla on hurjan jännittävää. Mutta kaikkein jännittävintä on Mikolla, koska hän saa lahjoja kavereiltaan. Välikynät. Oi, kuluttava pienoismalli. Ja leikkiautoja. Ja kylpyvaahtoa. Kukkia. Olkaa hyvät, pöytään. Fiffitäti huutaa. Nyt saa limsaa ja kakkua. Lautasilla on nimikortit, että kaikki löytävät omille paikoilleen. Mutta Lotta valittaa tädille. Minä en halua viereen Marttia, se kiusaa.
Pääsenkö Annan viereen? Silloin täti vaihtaa korttien paikkaa. Pian kaikki osoittavat vikkeä. Hän otti lisää kakkua. Eihän niin saa. Pian lapset unohtavat olla enää ujoja. Tuolla. Unto sai suuren palan. Tuo söi ruusun, huutaa Martti. Ei hätää, sanoo Fiffitäti. Kakku kyllä riittää. Siitä vaan lisää ottamaan. Kakut ovat tosi hyviä. Kaikki syövät niin paljon kuin jaksavat. Nyt kaikki leikkimään, sanoo Fiffitäti. Ensin on vuorossa siansaparon piirtämistä. Leikkiän silmät sidotaan ja käteen annetaan kynä. Sitten täytyy piirtää sialle saparo. Ja oikeaan kohtaan. Vaikkei edes näe eteensä. Martti piirtää saparon kaikkein lähimmäksi. Saara kuiskaa Millalle. Minä luulen, että Martti kurkistaa. Eikö vaan? Ei kurkita, sanoo Fiffitäti. Nyt ollaan iloisia ja kunnolla. No niin lapset, nyt kaikki onkimaan. Jokainen onkii vuorollaan. Verhon takana täti kiinnittää jokaiselle koukkuun oman pussin. Pussissa on herkkuja. Omena ja banaani ja karkkia ja punainen tikkari. Vaikka Martista näyttää, että Untolla onkin vihreä tikkari pussissa. Jokaisella on pussissa yhtä paljon, sanoo täti. Mutta kun Unton tikkari on vihreä. Sinähän sait punaisen, mutta kun ei se ole sama, mutisee Martti itsekseen. Mutta kaikilla on yhtä paljon kuitenkin, eipäs riidellä nyt. Nyt pidetään kaikki hauskaa, leikitään ja kilpaillaan. Kilpaillaan? Ensin on arvausleikki. Kuinka monta papua on purkissa? 15, sanoo Unto. Sitten pidetään tietokilpailu. Kilpailun jälkeen Saara murjottaa. Hän olisi halunnut olla toisessa joukkueessa, siinä joka voitti. Pää pystyyn! Ehkä voitat seuraavan leikin. Tuohduttaa täti ja huutaa. Piilo sille! Kaikki menevät piiloon ja laskevat vuorollaan. 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 100. Sitten saadaan limsaa ja jätskiä. Ja tytöt lukitsevat itsensä sisään vessaan. Eivätkä halua olla mukana. Ja siitä syntyy pelkkää sotkua. Katsokaa vaikka. Aha. Mikosta on melkein helpotus, kun kutsut loppuvat. Ja kello on 6 ja vieraiden pitää lähteä kotiin. Täti siivoaa paikkoja ja kantaa pois kaikki ylitse jääneet kakut. Seuraavana päivänä Fiffitäti kysyy. No,
Oliko hauskaa? Oletko tyytyväinen kutsuihin? Kiitos Fiffitäti, kakut oli hurjan hyviä. Onneksi niitä oli paljon. Nyt ne riittävät minun ikiomille kutsuilleni. Katsokaa. Tänään Mikolla on ihan ikiomat juhlat. Niihin ei ole kutsuttu muita kuin Milla ja Mikke ja leikkieläimet. Kiitos kakusta, Fiffitäti.